every Tanzanian should know how to read and write. There must be a foundation. If you don't have a start, you are abandoned there. Aivan alussa lähdimme tähän yksityisenä perheenä, mutta hyvin pian totesimme, että tämähän olisi hyvin mielekäs ja hieno projekti myös meidän perheyrityksellemme tehdä jotain muutakin kuin bisnistä ja koittaa kantaa kortensa kekoon maailman parantamiseksi. The community had to provide what they have. They made bricks, they also brought sand and stone. So this was the community contribution. The Sini provided all the other materials that we need to buy from the shop, which the community could be able to do it. Koko Harkusain kylä on käytännössä rakentunut sen koulun ympärille, ja se koulu on synnyttänyt siellä aktiivisuutta ja kehittymistä. Ikään kuin semmoisia tiettyjä ketjureaktioita tapahtunut. Yksi kouluprojektin hienoimpia juttuja on ollut kouluruokaohjelma. Nilipenda shule pamoja na bwalo ilinifurahisha sana ya chakula ya msana shuleni. Yeye tunafurahi sana kwa sababu msaada mchana amekula. Kwanza ile ni usumbufu kwa kumpikia hata mchana. Yuko kwenye kazi yangu yeye amekula huko baada jioni anarudi. Käytännössä kaikki vanhemmat saatiin mukaan siihen, että he lahjoittaa tietyn määrän maissia, tietyn määrän papuja. Monet lapset niinku tykkää tulla kouluun, kun ne tietää, että ne saa ruokaa siellä. Yes. The problem of many companies and institutions from abroad who are coming to help people in Africa. When they come, they think they help people, but if you see, they just spoil the community. So often projects fail when the funding ends. So usually projects that are pre-designed, pre-planned, and they're kind of imposed in a way where local stakeholders and partners feel like they don't really own the project. So what you show to the community is that I've come here to assist you, have skills, how to help yourselves. We have created now a 5-year plan where we are step by step helping the school to cover a bigger and a bigger and a bigger portion of all its running expenses by themselves, so that eventually they won't need any external help for the daily expenses. Silloin kun kävimme Harkusain kylässä ja kuljimme sitten siellä koulurakennusten välillä ja lapset hyörivät siinä ympärillä ja kyläläisetkin, niin kyllä päällimmäisenä oli semmoinen suunnaton onnen ja ilon tunne, kun näki miten tärkeä tämä koulu on heille, miten suuri asia se on heille ja se, että me olimme ja olemme saaneet olla mukana sitä rakentamassa ja toteuttamassa. The people like the school. So it is here to live. To have education means to have an open mind and to live with others and to live in the moving world. So to have education is the key point to the life now.